Odotellaan, että ihmiset vielä löytää paikkansa, niin ei tarvitse tuoleja raahata ihan mahdottomasti enää sit sen jälkeen, kun keskustelu on käynnissä. Ja tosiaan annetaan meidän panelistille ensin pienet puheenvuorot, voivat esitellä itsensä ja edustamansa tahon, mutta sen jälkeen minä johdan keskustelua ja sieltä puolen kyllä saa esittää kysymyksiä ja kunhan käden nostaa, niin minä jaan puheenvuoroja aina sitten sopivassa tilaisuudessa. Kiitoksia ensinnäkin kaikille panelisteille, että pääsitte paikalle. Tervetuloa Suomen Tislaamoliiton ensimmäiseen alkoholiala summittiin. Ja tosiaan Tislaamoliitto tuossa vajaa vuosi sitten perustettiin ja yksi tavoitteistamme oli yhdistää tätä suomalaista alkoholitoimintakenttää. Ja tänään paneelissa mukana myös viiniyrittäjiltä Kaisa Auer-Koutrukides. Yes. Tätä mä oon harjoitellut koko aamun. Koutrukides, se meni hyvin. Ja Pienpanimoliitto edustaa Anssi Pyysing-Teerenpeliltä ja sitten meillä Tislaamoliiton panelistina meidän varapuheenjohtaja Järvenpään Tapsa tuolta Turun Tislaamo Oyltä ja meidän mahtavat asiantuntijat STM:stä, valtiosihteeri, ministeri Sanni Grahn-Laasosen valtiosihteeri, Laura Rissanen ja sitten Alkolta hankintajohtaja täytyy lunnata, Anu Koskinen paikan päällä. Valtavasti tervetuloa kaikille ja pitemmittä puheitta annan tämän toisen mikrofonin kiertää tuossa panelistien joukossa ja STM-valtiosihteeri Laura Rissanen, olkaa hyvä. Kiitos. Oliko tässä tarkoitus käydä tämmöinen lyhyt ajankohtaiskeskustelu tai terveiset, mitä meillä ministeriössä on valmisteilla? Oliko näin mä olin ymmärtänyt? Mä uskon, että sitä on odotettu. sitä on tässä odotettu. Pitäisiköhän mun nousta seisomaan, olisiko se ehkä parempi? Joo, oikein hyvää iltapäivää ja terveisiä ministeri Sanni Grahn-Laasoselta. Hän olisi tosi mielellään tullut tänne tänään, mutta hän on kiinni eduskunnassa, missä on kyselytunti, ja kun se on viimeinen kyselytunti ennen kuntavaaleja, niin vaikka tietysti tämä on työtehtäviin verrattava poissaolo, niin sitä ei kuitenkaan sit ehkä hirveän hyvällä olisi katsottu, että hän olisi sieltä ollut pois, että nämä eduskunta kuitenkin aina edellyttää, että hallitus on lähes täysilukuisena paikalla. Mä oon tosiaan toiminut ministerin valtiosihteerinä nyt tämän hallituskauden ajan, eli kesällä tulee 2 vuotta, ja meillähän on hallitusohjelmassa lukuisia alkoholilainsäädäntöä keventäviä kirjauksia, ja niiden valmistelu on meillä ministeriössä käynnissä. Me halutaan edistää reilua ja avointa kilpailua myös alkoholialalla ja parantaa kotimarkkinoiden kasvua. Me ollaan jo mahdollistettu tämä 8% käymisteitse valmistettujen alkoholijuomien vähittäismyynti, ja sehän tuli voimaan viime kesänä, ja senkin osalta on nähty se, että suomalaiset on kyllä erittäin vastuullisia alkoholin käyttäjiä, että ei ole lähtenyt sillä tavalla ehkä semmoiset joidenkin tahojen etukäteen ennustamat skenaariot sen osalta sitten toteutuneet. Tällä hetkellä me valmistellaan oikeastaan ihan viimeistellään ministeriössä kotiin kuljetusta ja etämyyntiä koskevaa hallituksen esitystä, ja siinä samassa yhteydessä on tarkoitus poistaa kotimaisten toimijoiden ulkomaille suuntautuvia markkinoinnin rajoituksia. Näiden lisäksi me halutaan lisätä pientislaamojen, pien- ja käsityöläispanimojen ja viinitilojen kilpailumahdollisuuksia. Hallitusohjelman mukaisestihan Suomesta halutaan tehdä viinimaa. Me hallitusohjelman kirjauksen mukaan halutaan mahdollistaa kaikille kotimaisille pien- ja käsityöläispanimoille, pientislaamoille ja viinitiloille niiden tuotteiden myynti valmistuspaikalta suoraan kuluttajille vähittäismyyntiluvalla. Nythän tämä on mahdollista aika tiukkojen sääntöjen perusteella
ja tilaviini- ja käsityöläisoluelle, ja niiden osalta on esimerkiksi tällä hetkellä tosi alhaiset vuosituotantorajat määritelty, ja sen lisäksi on määritelty tarkasti ainesosat, joista kyseisiä alkoholijuomia saadaan valmistaa, ja tätä halutaan nyt sitten keventää. Hallitus haluaa siis mahdollistaa tämän ulosmyyntioikeuden laajemmin myös muille alkoholijuomien valmistajille kuin tällä hetkellä on. Tämänkin lakimuutoksen valmistelu on käynnissä sosiaali- ja terveysministeriössä, mutta siihen liittyy tietysti monia eri näkökulmia, kuten Alkon vähittäismyyntimonopolia koskeva sääntely ja EU-oikeus. Sen takia se valmistelu täytyy tehdä huolellisesti ja tarkkaan. Meidän tarkoituksena ei ole luoda uutta Alkon kanssa kilpailevaa laajamittaista vähittäismyyntikanavaa, vaan mahdollistaa tämä tuotteiden myyminen matkailijoille ja paikallisille asukkaille suoraan valmistuspaikalta. Näiden eri näkökulmien sovittaminen voi olla haastavaa, mutta se ei ole mahdotonta. Me ollaan nähty Ruotsissa, on annettu alkuvuodesta hallituksen esitys, jossa tilamyynti mahdollistettiin esimerkiksi väkevien alkoholijuomien, viinin ja oluen valmistajille. Ja Ruotsissa ulosmyyntioikeus koskee myös rypäleistä valmistettuja viinejä. Meidän on tarkoitus, tämä Ruotsin laki on tarkoitus tulla voimaan nyt tänä kesänä ja se on kokeiluluontoinen laki. Myös Ruotsi on lainsäädäntöä valmistellessaan joutunut pohtimaan Systembolagetin asemaa ja EU-oikeudellisia reunaehtoja, ja tämä auttaa tietysti sitten siinä meidän lainsäädännössä ja sen valmistelussa. Eli tämä Ruotsin esimerkki osoittaa sen, että Suomikin pystyy vastaavan ulosmyynnin sallimaan laajemmin eri toimijoille. Ruotsihan on joutunut myös notifioimaan sen oman lakiesityksensä komissiolle, ja komissio ei tähän puuttunut. Hyvät kuulijat, tämä ulosmyyntioikeuden laajentaminen toisi mukanaan monia etuja. Ensinnäkin se kasvattaisi vero- ja vientituloja, kun tislaamot, panimot ja viinitilat voisivat laajemmin myydä tuotteitaan suoraan kuluttajille ja ulkomaalaisille turisteille. Alkoholijuomien vähittäismyynnin mahdollistaminen voisi lisätä matkailijamääriä ja parantaa tislaamojen, panimoiden ja viinitiloiden kansainvälistä tunnettavuutta. Eli nähdään tämä ennen kaikkea elinkeinopoliittisena kysymyksenä. Ulosmyyntioikeus parantaisi myös toimijoiden liiketoimintaedellytyksiä. Panimot, tislaamot ja viinitilat voisivat olla liiketoiminnallisesti riippumattomampia muusta alkoholimyynnistä Suomessa ja investoida enemmän tuotantoon ja tuotekehitykseen. Tämä olisi tärkeää tietysti erityisesti harvaan asutuilla alueilla, mutta kyllähän me matkailijoita tarvitaan ihan koko Suomeen, ja tämä on minusta niin kuin yksi hyvä lisä siihen, että millä tavalla me saadaan Suomeen uusia työpaikkoja ja lisää matkailijoita. Ulosmyyntioikeuden laajentaminen on myös merkittävä askel kohti reilumpaa kilpailua ja parempia liiketoimintaedellytyksiä suomalaisille pien- ja käsityöläispanimoille, pientislaamoille ja viinitiloille. Me uskomme, että tämä luo pohjaa monipuolisemmalle ja elinvoimaiselle kotimaiselle alkoholituotannolle. Hyvät kuulijat, tämän lisäksi meillä on valmisteilla ministeriössä tämän lainsäädäntötyön lisäksi, niin meillä on käynnissä selvitys siitä, että mitä se sitten taas tarkoittaisi, jos laajemmin vapautettaisiin viinien myynti vähittäiskauppaan. Sitä valmistelee Antti Neimala, ja tämä selvitys on valmistumassa tässä itse asiassa ensi viikolla, taitaa olla sen deadline. En nyt ihan tasan lupaa sitä, että julkaistaanko se jo ensi viikolla siinä. Emme ole saaneet sitä vielä ihan lopullista versiota, mutta pian. Ja sen lisäksi hallitus myös selvittää sitä, että pitäisikö tätä alkoholia säädellä muuallakin kuin STM:ssä, eli nähdä se enemmän elinkeinona ja sinänsä niin kuin alkoholisäätely osittain viedä sitten työ- ja elinkeinoministeriöön, missä meillä muutenkin elinkeinopolitiikkaa säädellään. Näkisin sen varmaan niin kuin järkevänä jatkumona jossain vaiheessa, että haittoja on hyvä säädellä tietysti sosiaali- ja terveysministeriössä, mutta meillä alkoholilaki lähtee aika vahvasti niistä haittojen säätelystä, ja on unohdettu tässä vuosien varrella aika usein se, että tässä on kyse kuitenkin elinkeinosta, niin kuin tuolla muualla Euroopassa me nähdään muualla maailmassa, ja siihen suuntaan me halutaan kehittää tätä meidän alkoholipolitiikkaa. Mutta tällaisella lyhyellä ajankohtaiskuulumisella, ja vastaan mielellään kysymyksiin. Mä uskon, että niitä tässä paneelin aikana tulee. Kiitos paljon. Kiitos Laura, ja mä uskon kanssa, että kysymyksiä varmasti tulee tästä aiheesta lisää paneelin aikana, ja uskon myös, että tämä alustus lämmitti monia kuulijoita tässä salissa, että viesti on sellainen, mitä me ollaan pyritty myös Tislaamoliitolla viemään eteenpäin, niin se on mukavaa, että ministeriössä on kuultu myös meidän viestiä.
Anu Koskinen, Alkon valikoima- ja hankintajohtaja. Niin Kiitos, olkaa hyvä. Asko. Oikein hyvää iltapäivää kaikille minunkin puolesta ja mukava nähdä. Täällä on joitakin tuttuja kasvoja ja joitakin uusia, mutta mukava olla täällä tänään. Alkosta muutama sana. Mä haluaisin ajatella, että Alko on alusta, jonka sisällä kilpailu toimii. Ja mitä mä tarkoitan tällä, niin mä tarkoitan sitä, että Alko mahdollistaa sen, että kaikki alkoholijuomat pääsevät Suomen markkinoille myyntiin. Meillä on 2 reittiä, mitä kautta niitä tuotteita otetaan valikoimaan, eli nämä meidän julkiset tuotehaut, jossa haetaan tämä myymälävalikoima, niihin saavat kaikki osallistua. Eli kaikki toimijat ovat tervetulleita aina kuhunkin hakuun, kun täyttää hakukriteerit, niin voi jättää tarjouksen ja osallistuu. Ja kaikki tarjoukset käsitellään tämmöisen tasapuolisen prosessin kautta, jossa sillä toimittajan koolla tai taustalla ei ole merkitystä. Eli kaikilla on mahdollisuus päästä valikoimaan. Ja sitten on toinen reitti, eli tämä meidän tilausvalikoimareitti, jota kautta mikä tahansa tuottaja tai alkoholin niin kuin myyjä voi listata vapaasti ja velotuksetta Alkon verkkokauppaan omaan tuotteensa. Ja jopa 2 viikossa se tuote pääsee myyntiin sinne tilausvalikoimaan. Eli 2 tällaista reittiä, joka on kaikille avoin ja kaikki pääsevät valikoimiin. Ja sinne tilausvalikoimaan tosiaan ei ole mitään etukäteiskriinausta, vaan kaikki tuotteet, jotka on lainmukaisia, niin pääsevät sinne myyntiin. Ja sillä lailla ilokseni voin todeta, että meillä on erittäin hyvä valikoima kotimaisia pientuottajatuotteita. Meillä on tuotteita noin 140 kotimaiselta pientuottajalta yli 700 tuotetta. Ja mä vielä tarkistin väkevissä, noin 50 tuottajalta 160 tuotetta tällä hetkellä valikoimissa. Eli meillä on aika kiva valikoima jo nyt. Ja kuluttajalle tätä valikoimaa tietysti rakennetaan, eli kuluttajaa varten, ja kuluttajana nämä tuotteet kiinnostaa. Ja meillä on esimerkiksi, moni teistä muistaa, me ollaan nyt useana vuonna toistettu tällaista pientuottajateemaa, eli pientuottajien taidonnäytteitä täältä läheltä, ja sitten viime kesänä oli tämä paikalliset makuparit-kampanja, niin ne on ollut tosi suosittuja. Ja tietenkin se on sitten, Alko tarjoaa sen alustan, mutta sitten se kuluttaja ratkaisee, että mikä heitä kiinnostaa ja mihin he tarttuu. Ja sitten muistutan siitä, että meillä on tämmöinen oikoreitti pientuottajille olemassa. Eli se, että silloin kun pientuottajan tuotantomäärät ei riitä tällaiseen valtakunnalliseen jakeluun, niin on mahdollista listata tuote tällaiseen niin sanottuun T3-valikoimaan, jossa tuottaja voi itse valita 1-10 Alkon myymälää ja verkkokaupan, ja sitten se tuote tulee sinne myyntiin. No, tässä jälleen tarjotaan se alusta, ja sen jälkeen niin kun brändin on itse niin kuin rakennettava osaltaan sitä kysyntää. Et meillä on aika rajoitettu mahdollisuus nostaa yksittäisiä tuotteita muiden edelle. Eli tavallaan se markkinointipykälä on niin kuin sillä tavalla haasteellinen siinä. Et toki siinä on tasapuolisuus, mutta myös erityisesti väkeville, niin sitä markkinointia on sillä tavalla rajattu, että myöskin Alkon intresseissä olisi se, että voitaisiin nykyistä tarkemmin ja syvemmin niin kuin kertoa esimerkiksi väkevistä tuotteista. Mutta tämmöinen pieni esittäytyminen, mielellään minäkin vastaan kysymyksiin, kun edetään tässä paneelissa. Kiitos Anu, kiitos paljon. Ja Kaisa Auvere-Koutru-Kiides, Suomen viiniyrittäjät, puheenjohtaja. Kiitos. Joo, terveiset Tampereelta. Tuun sieltä. Perheyrityksen jatkaja ja Suomen viiniyrittäjien puheenjohtaja. Vastaan mielellään. Tulee kysymyksiä näin lyhkäisyydessä. Hyvä. Kiitos Kaisa ja Anssi sitten. No niin, joo, Anssi pyysin tässä ja tervetuloa tänne meidän Tiedenpelin vierailukeskukseen kaikille sinne ja sinne katselijoille myöskin langoilta. Tässä nyt siis, mä istun nyt tietenkin tässä ja pyydetysti Pienpanimo-liiton edustajana, mikä on tietysti mainio liitto ja siinäkin olen, niin kuin tietysti ollaan me Tiedenpelinä mukana. Siinä on about, mitähän nyt olisi 70-80 jäsentä tällä hetkellä Pienpanimo ympäri Suomen mukana. Eli ihan mittava ja kattava ryhmä edustettuna suomalaista oluen valmistusta ja moni niistä oluen valmistajista on myöskin mukana
RTD-valmistuksessa, niin kuin mekin ollaan whiskin valmistuksessa, ginin valmistuksessa, eli Suomessa on kyllä niin kuin, tämä osaaminen on osattu niin kuin vetää spektrinä niin kuin laaja-alaisesti ja monella on ravintolatoimintaa, niin on meilläkin ja niin moni varmaan on ottanut vielä siihen portfolionsa mukaan myöskin viinin valmistuksen, eli siis niin kuin hyvin laaja-alaisesti toimivat valmistajat niin, eli mä oon kanssa täällä vapaana kaikenlaisille kysymyksille, mutta sitten tässä mun lapussa luki, että mun pitäisi myöskin tässä todeta vähän Nordic Whisky Collaborationista. Joo, kyllä mä ajattelin näin, että niille, jotka ei kuunnellut aamulla mun avauspuhetta, niin me Tislamoliiton puolesta päätettiin Anssi palkita tällaisella kunniakirjalla, eli pohjoisten pisaroiden puolesta puhuja. Anssihan on tosiaan äärimmäisen hienoa työtä tehnyt nyt tämmöisen Nordic Whisky Collaborationin osalta, eli pyritään hakemaan GI-merkintää Euroopan unionilta, eli tämmöistä geographical identificationia niin maantieteelliseen sijaintiin perustuvaa alkuperäismerkintää pohjoismaalaisille viskeille, ja Anssi on ollut se primus motor siinä, niin ajattelin, että varmaan yleisöä hiukan kiinnostaa myös tämä asia, jos pystyt sen tiivistämään muutamaan minuuttiin. No mä yritän muutamaan minuuttia tiivistää. Siinä on todellakin Pohjoismaat, 5 Pohjoismaata ollaan yhteistyössä päädyttiin 3 viikkoa sitten Kööpenhaminassa, että lähdetään edistämään sellaista yhteenliittymää collaborationia, millä pohjoismaiset, nyt tässä tapauksessa viskintislaajat yhdistyvät. Pohjoismaisia viskintislaamoita on about 5-60, vähän niin kuin hatara listaus vielä tällä hetkellä, mutta semmoiseen numeroon tässä ollaan niin kuin arviossa päädytty. Ja uskotaan, että niin saadaan tästä hyvä ryhmä syntymään. Miksi sitten tällaista halutaan tehdä? No tästä tuli mainittua tämä GI, eli Geographical Identification, se on yksi tärkeä juttu, eli halutaan nostaa pohjoismainen Nordic-alue yhdeksi maailman tunnetuksi viskialueeksi, se on tärkeä teema. Ja tietenkin sitten halutaan jakaa yhteisesti myöskin niin kuin viskitietoutta, halutaan olla semmoinen, niin kuin minä sanoisin, johtava uuden maailman New World Whiskies alue kokonaisuudessaan. Ja tässä me ollaan jo tosi pitkällä, siis meillä on valtava hyvää teollisuutta, viskiteollisuutta, viskivalmistusta olemassa, eli niin me mennään niin kuin oikeaan suuntaan. Sitten malta olla nostamatta tähän vähän muitakin ulottuvuuksia kuin pelkästään se, että halutaan niin kuin pönkittää omaa tunnettuuttamme ympäri maailmaa. On myöskin sellainen juttu, mikä musta on niin kuin, minkä sanoin siellä Kööpenhaminassakin avauspuheenvuorossa, että voidaan ajatella näin, että meillä on niin kuin, poliitikoilla on niin kuin oma tehtävänsä tietenkin olla mukana järjestämässä maailman rauhaa ja tehdä hienoja asioita sen suhteen, mutta tietyllä tavalla meillä Pohjoismaillakin on niin kuin oma semmoinen niin kuin tärkeä asia olla entistä enemmän jatkuvasti ja koko aika niin kuin yhdessä keskenämme, koska me tiedetään hyvin, meillä on tässä pitkä raja ja siellä on niin kuin erikoisia ihmisiä, eli siis tämmöinen, että myös yritykset voivat olla yhdessä tukemassa, rakentamassa hienoa yhteisöä, ja tämä on mun mielestä semmoinen ulottuvuus, mikä niin kuin on hyvä myös muistaa, ja senkin takia toivon, että tälle tulisi, niin kuin, mitä mä sanoisin, tämä saisi myöskin huomiota entistä enemmän niin kuin poliittisissa ympyröissä, ja myöskin sitten tietysti, että ei sen tarvitse olla pelkästään viskintislaa, että tätä kannattaisi jalostaa niin kuin moneen muuhunkin toimialaan, niin se on musta niin kuin upeata, että sellainen on tämmöinen paketti kasaan. Kiitos Anssi. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on meidän Tislamoliiton varapuheenjohtaja Tapsa Järvenpää Turusta. Joo, tervetuloa Tapsa. Joo. Kiitos Asko. Joo, mä oon Järvenpää Tapsa, Turun Tislaamo, toinen perustajista ja päätislaa. Ja tuossa just edellispäivänä mietittiin, että kun me laitetaan nimmareita etiketteihin, mutta ei aina jaksa kirjoittaa. Jos laitetaan etukäteen painettuna, niin sitten siihen mahtuu myös toi titteli. Ja mun titteliksi tuli sitten niinku Booze Boss. Katsotaan, jos menee Valviraalta läpi. Voi olla, että tulee takaisin. Mun oli tarkoitus puhua ja perustella sitä, että niinku minkä takia ulosmyyntioikeus ja tämä markkinointiviestinnän helpottaminen on pientislaamoilla ja tislaamoilla ylipäätään
tosi tärkeää, että miten se vaikuttaa siihen, että miten paikallisesti työllisyys kehittyy ja minkälaista niin kuin matkustajapotentiaalia, elämysmatkailuun, ruokamatkailuun sen ympärille voidaan kehittää, mutta Laura tyhjensi pajatson tuossa omassa alustuksessa. Joko me ollaan teiltä kuultu ne asiat tai sitten te olette kuullut ne meiltä. Mutta se oli kyllä tosi hyvä lista. Ja se sai mut miettimään sitä, että silloin kun tämä Tislamoliitto perustettiin ja me asetettiin itsellemme tavoite, että me kerätään rivit, me esiinnytään yhdellä äänellä, me ollaan sitä kautta, niin kuin me kaikki pienet ollaan niin kuin kokoamme suurempia, kun me ollaan niin kuin tällaisessa Tislamoliitossa ja pystytään niin kuin tuomaan meidän niin kuin koottuja mielipiteitä siihen, että niin kuin miten lainsäädäntöä pitäisi kehittää. Aiemmin ne on kuultu yksittäisinä ulostuloina, nyt ne kuullaan niin kuin liittona. Niin mä rupesin sun puheenvuoron ja Anun puheenvuoron aikana miettimään, että voitaisiko me, rouva valikoimajohtajan, ihan samalla tapaa niin tulla tapaamaan sua, kertoo, että miltä se tuntuu itse asiassa niin tämä käytännön työ tilausvalikoimasta T3 puhumattakaan. Et se on, koska nyt me ollaan niin reilu 20 tislaamoa, joista useimmat on meitä pieniä, joihin vaikuttaa se tilausvalikoimaan otto tai T3 otto. Ja meillä on jonkinlaisia käytännön kokemuksia, erityisesti tästä syklisyydestä, minkä mainitsit, että nyt on niin pääsiäinen tulossa. Ja syklisyys tarkoittaa sitä, että on aikoja, jolloin myynti on hitaampaa, ja sitten on korkeasykliaikoja, jolloin ei ole myyntiä lainkaan, kun varasto tyhjenee ja keskusvarastosta. Et niin meidän pitäisi pystyä vaikuttamaan myös siihen logistiikan suunnitteluun, että pystytään niin sesonkeina myös pienet toimijat pystyy vastaamaan siihen kuluttajakysyntään, mikä on niin sesongin mukaista. Mutta jutellaan näistä lisää. Meillä on varmaan tosi hyviä aiheita. Hienoa, Tapsa. Sä jo vähän alustitkin tätä meidän ensimmäistä niin sanottua keskustelun aihetta tässä. Eli mentäisiin tuohon lainsäädännön muutospaineisiin ja tuleviin uudistuksiin. Laurahan pohjusti aika hyvin jo, mitä siellä hallitusohjelmaan on kirjattu ja mitä siellä mahdollisesti on sitten luvassa tulevaisuudessa niin meille pientislaamoille kuin panimoille ja sitten myös viiniyrittäjille. Ja kuten tässä jo varmaan tulikin mainittua, että tässä aika samat lusikat on jokaisella sopassa, eli osalla on niin viinitilaa kuin tislaamoa ja osalla on panimoa ja tislaamoa. Ja joillakin yrityksillä on kaikki 3 saman katon alla, joten yhtä perhettä tässä loppupelissä ollaan, vaikka sitten eri alkoholituoteryhmiä edustetaankin täällä tänäänkin paikan päällä. Ja noi keskeisimmät tulevat muutoksethan Laura tuossa jo aika hyvin listasi, mutta ennen kuin mennään noihin tuleviin muutoksiin, niin voitaisiin miettiä tätä nykyhetkeä, että nämä nykyiset lait, asetukset, mitä meitä alkoholijuomien valmistajia sitoo, niin no aloitetaan vaikka sieltä ihan valmistajien päästä, että minkälaiset niin kuin, onko nämä kasvun esteitä vai tukeeko nämä nykyiset lainsäädännöt meitä pientuottajia sitten tässä meidän toiminnassa vai onko tässä molempia puolia nykyisellään? No jos mä nyt vaikka, kun mulla on se pienpanimohattu päässä, niin mä voin tästä tietysti todeta jonkun verran, että pienpanimothan on olleet oikeastaan kaikki nämä vuodet, niin tietyllä tavalla voisiko sanoa, että jos ei ole omaa jakelukenttää, niin kuin meillä on vaikka omat ravintolat, niin sitten ollaan 2 keskusliikkeen tai ehkä vähän 3, eli Lidli siellä sitten vielä 3, mutta on semmoisen voidaan sanoa, että 3 keskusliikkeen puristuksessa ja sitten Alko on ehkä siellä 4. pelurina ollut mukana. Ja se on todella raakaa meininkiä siellä, kun mennään pienpanimot lähtee pullotuotteita tarjoamaan ja saadaan joku tuote läpi, saadaan ehkä ihan hyvä volyymi, ehkä 4 kuukaudeksi, sitten et tiedä jatkuuko se vai ei se jatku, se tipsahtaa pois sieltä ja saattaa viedä toimijalta 30-40% liikevaihdosta saman tien pois. Eli kyllä se
totesit äsken, että syklisyys, niin se on syklisyys on niin kuin aika rajua myöskin sillä puolella. Eli kyllä niin tämä on niin kuin tämän hetken tilanne, missä niin kuin jälleen myydään. No miten sitten tämä voitaisiin niin kuin lainsäädännön avulla korjata tai muuta, viedä se niin kuin parempaan suuntaan, niin tietysti se, että tämä toimitusmyynti, mikä tässä nyt jo tulikin esille, se toimitusmyynti täytyisi ehdottomasti saada niin kuin kuntoon, ja se olisi niin kuin yksi semmoinen selvä niin kuin mahdollisuus siihen. Ja sitten toimitusmyynnistä, vaikka nyt ei pitänyt tulevaisuutta niin paljon mennäkään, mutta pakko todeta tämäkin vielä, että myös pienpanimoille ja muillekin, jotka valmistaa alkoholia, niin se toimitusmyynti myös niin, että se tapahtuisi yli rajojen, eli siis täältä voitaisiin myös myydä ulkopuolelle, niin sekin on hyvä huomioida, eli se tarkoittaisi myöskin vientiin sitten vetoa. Mutta tässä nyt ensihätään. Kyllä joo, jos pienpanimoita näin mietitään, niin monihan sijaitsee myös pienpanimoista jossain ei niin suurissa kasvukeskuksissa, että löytyy tuolta Turun saaristosta ja Lappia myöten niin sanotusti vähän syrjemmässä olevia tuottajia, niin hehän on aika sesonginvaraisia, niin kuin myös viinitilat sitten, että kesällä se myynti tapahtuu ja sitten kun asiakas tykkää tuotteesta, niin hän ei välttämättä sitä sitten vaikkapa pääkaupunkiseudulla saakkaan, jos ei lähde 600 kilometriä johonkin toiseen suuntaan. Että tämä toimitusmyynti tai pientuottajien nettikauppa niin olisi varmasti yksi avainkysymys pienpanimoille ja viinitiloille ainakin. Ja ymmärtääkseni myös Alko on ihan odottelemassa tätä toimitusmyynnin käynnistystä, että milloinka pääsee toimittamaan. Ja täytyy nyt heti todeta, että me ollaan tosi mielellämme pientuottajia, kotimaisten tuottajien kumppani ja kuullaan tosi mielellään palautetta ja kehitetään sitä omaa toimintaamme jatkuvasti. Meillä itse asiassa sattumalta on ensi viikolla Suomen viiniyrittäjien kanssa jo sovittu, ennen kuin mä tiesin tästä, niin oltiin jo sovittu palaveria ja Pienpanimoliitto on tavattu tosi säännöllisesti ja nyt varmasti toivottavasti jatkossa myöskin teitä, että istutaan alas ja kuullaan niitä huolenaiheita ja kehitetään sitä asiaa yhdessä. Et se on tietenkin niin kuin meidän tahtotila. Halutaan olla hyvä kumppani. Ja mitä tulee niin kuin alkoholilain uudistuksiin, niin totta kai sen tulee elää ajassa ja sitä tulee uudistaa. Ja toki niin kuin me toivottaisiin, että sitä niin kuin tarkasteltaisiin kokonaisuutena, jotta ymmärretään se kokonaisuus, mihin kaikki vaikuttaa. Ja kun tehdään muutokset, ei tehtäisi pala palalta pieniä muutoksia, vaan ymmärrettäisiin se kokonaisuus, ettei vahingossa tehtäisi jotain sellaista tai saataisiin jotain sellaista aikaa, mitä ei olla tavoiteltu, vaan että se olisi niin kuin hallinnassa. Ja siihen niin kuin olisi tietenkin hyvä, että toimialalla ja päättäjillä olisi yhteinen visio ja sitten sen mukaiset niin kuin askelmerkit, miten sitten mennään sinne sitä kohti. Mutta että sinänsä niin kuin ilman muuta eletään ajassa ja halutaan kehittyä. Ja jos mietitään nyt sitä toimitusmyyntiä tai kotiinkuljetusta, niin me ollaan valmiina, kun se laki astuu voimaan. Ja mä jotenkin ajattelisin sen niin, että me tarjoamme erityisesti pientuottajille niin kuin valtakunnallisen verkkokaupan. Eli verkkokaupan operointi on melko kallista ja me tarjotaan valmis verkkokauppa, valtakunnallinen verkkokauppa-alusta. Me ostetaan tuotteet meidän varastoon, me hoidetaan logistiikkaa, me huolehditaan tietoturvasta, tietosuojasta, myynninvalvonnasta ja kaikesta muusta regulaatiosta. Et mun mielestä sille valmistajalle on aika iso ponnistus jo pelkästään huolehtia siitä markkinoinnista ja siitä brändin tunnettuudesta ja kysynnästä, että me voidaan tarjota se alusta, kun niille on sit kysyntää, niin nehän liikahtaa sit hyvinkin vikkelästi sieltä verkkokaupasta toivottavasti. Niin ja kyllähän Alkon etuna on se, ja kuluttajankin etuna tässä tapauksessa, että se logistiikka keskittyy nimenomaan, että jos pientuottaja lähtee 3 olutpulloa toimittamaan, niin ne toimituskulut on aika kalliimmat. Et Alkon toimituksessahan sitten pystyy asiakas valitsemaan useamman toimijan tuotteita siihen ostoskoriin ja saamaan sitä kautta niin kuin ehdottomasti. Ja kuljetus. Me käydään jatkuvasti keskustelua just tästä, minkä sanoit, että minkä verran niin kuin ostetaan varastoon. Meidän myymälät on meidän varasto, että meillähän ei ole sellaista, mehän ei varastoida muuten sitä tuotetta. Me ostetaan sitä kysynnän mukaan ja täydennetään sitä sinne varastoon. Ja tavallaan, että sitä pitää olla sitä kysyntää, että kenenkään liiketoimintamalli ei voi
perustu siihen, että Alko ostaa varastoon tavaraa, vaan kyllähän sillä pitää olla sitten se kysyntä, jota sitten täydennetään ja myydään ulospäin. Ja tavallaan sen kysynnän luominen on nyt se niin kuin haaste ja se markkinointi ja konseptointi ja se viestintä. Ja tähän niin kuin pitäisi pistää paukkuja. Kyllä, Kaisalla oli. Kiitos. Joo, eli viiniyrittäjillä palataan tuohon, mikä oli haaste lainsäädännössä, niin suurin haaste on tämä verotus, eli alkoholiveron korotus ja tämä, että mistä pienpanimot on pitkään saanut nauttia, pienpanimoiden verokevennys, niin kyllä sellainen tarvitaan viinitiloille, kotimaisille toimijoille Suomessa. Et 4,55 € litralta on tuo alkoholivero tällä hetkellä viineissä, niin siitä lähdetään, eli tuo verotus, pientuottajaverohuojennus. Meitä on kuitenkin vain reilu 20 viinitilaa enää jäljellä Suomessa, niin että maaseutu pysyy elinvoimaisena ja perheyritykset jatkuu, niin se on meillä suurin haaste. Totta kai myös se etämyynti, mutta jos lähtökohtaisesti hinnat ja kustannukset on korkeat, niin ei se verkkokauppakaan autuaksi tee. Ja Tapsa. Tämä kysymyksen asettelu taisi olla niin tämänhetkisestä lainsäädännöstä ja minkälaiset kasvun esteitä siinä on, mutta nyt se vähän niin kääntyi keskusteluun tästä, että miten Alko palvelee. Mä tykkään siitä ajatuksesta, että Alko on alusta. Ja mä myös tykkään ajatuksesta, että Alko toimii markkinaehtoisesti. Siitä mä en tykkää siinä markkinaehtoisuudessa, että Latvia Classic Vodka puolen litra pullo 15 €, siinä on Alkon katetta vähän reilu euro. Ja sitten jonkun pientuottajan käsityönä tekemä tuote, 45 €, siinä on Alkon katetta toistakymmentä. Että tavallaan niin se, että kun myydään pulkkia, siinä on iso trukkilavallinen, sitä halpaa kirkasta, sitä liikkuu paljon, sitä voi myydä niin minimikatteella. Se minimikate itse asiassa syö sen tavallaan niin valmisteverolla, kun valmisteverolla pyritään ohjaamaan kulutusta. Niin katteesta tingitään niin rajusti, asiakas ei osta mitään muuta kuin veroja, kun se maksaa se 15 € siitä pullosta, valmistevero ja alvi, niin periaatteessa niin tässä kohtaa tämä markkinaehtoisuus vähän toimii sitä ajatusta vastaan. Ja sen vuoksi mitä Kaisa sanoi, että kyllähän niin pienet tuottajat sekä viinitilat, pienpanimot ja myös pientislaamot, niin he tarvitsisivat sen tavallaan niin verohuojennuksen, että pääsisi rakentamaan sitä omaa bisnestä, sitä paikallista bisnestä, mitä nyt ollaan mukavasti helpottamassa, kun saadaan helpotuksia tähän viestintään, mahdollisesti ulosmyyntioikeuksia, joka avaa niin ihan erilaisia matkailu- ja elämysmahdollisuuksia, ja jos toimitusmyynnissä sitten se Alkon logistiikka alkaa toimimaan paremmin, niin me päästään ottaa jo monta askelta eteenpäin. Mutta sitten periaatteessa niin tämä verokiila, että mitä harvinaisempi tuote, niin sen isommaksi niin periaatteessa verot plus sen ainoan jakelukanavan kate muodostuu. Et siihen tarvitsisi saada joku huojennus. Lauralla oli jotain kommentoitavaa. Kiitos. Minusta tässä on hyviä huomioita ja mä itse asiassa ajattelen, että sekä Kaisan että tämä viimeisin kommentti just tästä verokiilasta, niin se osoittaa mielestäni sen, minkä takia musta olisi tosi tärkeää, että päästäisiin katsomaan niin alkoholipolitiikkaa ihan normaalina elinkeinona, että sitä ei katsottaisi sieltä meiltä STM:stä käsin, että meillä tosiaan alkoholipolitiikka on tämä koko itsenäisyyden ajan tehty haitat näkökulmasta, ja sitten toisaalta niin kuin valtiovarainministeriö aina keksii, että täältähän näitä veroja saa, mutta jos tätä tarkasteltaisiin enemmän niin kuin sen elinkeinopolitiikan silmilasien läpi, niin silloin ehkä just tämä tämmöisen niin kuin kotimaisten toimijoiden lähtökohdat saataisiin varmasti myös paremmin huomioitu ja mietittyä, että missä voisi olla just niitä veroporkkanoita, ja sen takia toivon, että me päästäisiin eteenpäin siinä, että päästäisiin sinne työ- ja elinkeinoministeriöön sitten siirtämään tämä niin kuin elinkeinopoliittinen alkoholisäätely. Anu vastaa vielä, ja sitten tuolla oli Pekalla kysymys. Joo,
Joo, se on totta, että tämä verotuksen, niin kun, ja tämä nyt kun tätä tietyllä tavalla halutaan niin kun laajentaa tätä alkoholin saatavuutta, niin siinä on niin kun myöskin hallituspuolueista väläytelty sitä, niin kun, että verotuksella sitten voidaan niitä haittoja hillitä, mutta sekin tie on niin kuin aika pitkälle kuljettu. Suomessa on Euroopan korkein alkoholivero ja se on niin kuin hyvä tunnistaa, että kun sitä niin kuin vielä ajatellaan, että korotetaan, nyt tälläkin hallituskaudella on tehty 3 tällaista verotuksellista liikettä, joilla kaikilla on nostettu alkoholiverot. 2 alkoholiveron korotusta ja tämä alvin korotus, että se vaan niin kuin nousee se. Ja ymmärrän ton, että se on niin kuin se tavallaan, varmasti tulee painetta sieltä valtiovarainministeriöstä sitä niin kuin vipua käyttää, mutta että sitä on paljon käytetty ja ollaan nyt jo siinä tilanteessa, että meillä on Euroopan korkein verotus. Et mitä tulee nyt vaikkapa siihen 20 vodkapulloon, niin siitä on 17 euroa veroa, 1 euro Alkolle, 2 euroa tuottajalle. Eli se on tosi raju, ja jos mietitään nyt eri tuoteryhmien niin kuin kannattavuutta Alkon näkökulmasta, niin meidän keskimääräinen kate väkevä tuoteryhmässä on 5%. 5%. Oluissa se on 24% ja oluissa Alkon hinnat on aika kilpailukykyiset PT-kauppaan nähden, se on 24%, väkevissä 5%. Et mä nyt muistutan, että se on erittäin kovasti verotettu ja me ei voida vaikuttaa siihen, että se on kanavasta riippumatta se hinta sitten ja se vero siellä mukana. Ja tietysti niin kuin tämä elinkeinopolitiikkaa, niin ilman muuta sitä niin kuin mun mielestä pitää myös kehittää, mutta toisaalta TEMin tehtävä on sitä kehittää nytkin, ulkoministeriön vientiedellytyksiä ja tavallaan meillä ei ole mitään tavallaan estettä tälläkään hetkellä periaatteessa tehdä yhteistyötä näiden ministeriöiden välillä ja kehittää niitä niin kuin esimerkiksi viennin niin kuin olosuhteita. Et ihan yhtä hyvin niitä voidaan kehittää jo nyt sen sijaan, että tehdään jotain hallinnollista niin kuin siirtelyä. Mun on tähän kyllä pakko kommentoida, että kyllä mä oon itse työskennellyt 4 eri ministeriössä ja kyllä vaikka tämä tuntuu niin kuin vaan tämmöiseltä hallinnolliselta siirtelyltä, niin sillä on ihan tosi iso merkitys, että mistä näkökulmasta sitä katsotaan. Että niin kuin STM:n alkoholivirkamiehet eivät kyllä katso tätä niin kuin sen elinkeinopoliittisen elinkeinopoliittisten silmälasien läpi. Oliko Pekalla joku kysymys tähän väliin? Annetaan Anssi ensin. Mä nopeasti komppaan tuohon, siis niinku tämä on juuri tuo, mitä Laura sanoo, siis niinku ehdottomasti tämä koko lainsäädäntö täytyy saada STM:stä pois, mutta vieläkin tärkeämpi asia on, että milloin me saadaan ja miten me saadaan muutettua sen meidän alkoholilainsäädännön ensimmäisen kappaleen viesti, mikä on, että siis niinku, älkää ostako alkoholia käytännössä, niinku se perusviestihän siellä on, että niinku, ja siis tuhotkaa niinku sekin pieni orastava teollisuudella, mikä tässä on. Ja siis sehän se pitäisi muuttaa ensimmäisenä. Sen jälkeen voidaan ajatella, että sitten päästäisiin vielä sinne TEMiinkin. Mutta tämä oli ehkä kysymys, miten se saadaan muutettu? Mä muistan tämän, oliko se vuosi sitten, kun oli Teerenpeli 30-vuotisjuhlat, missä Anssi nosti tämän esiin, ja se on mulla kyllä kummitellut tuossa mielessä. Meillä ei ole nyt ollut alkoholilain kokonaisuudistusta, johon tämä niin kuin lähtisi, mutta mä uskoisin sen, että senkin takia me tarvitaan tämä tämmöinen kokonaisnäkemys, jonka yhteydessä sitten saataisiin sitten se perusperiaate sieltä mietittyä kokonaan uudella tavalla. Muutama kysymys oli yleisöstä. Pekka oli ensin ja Kaitsu sen jälkeen. Ollut mukana Pienpanimoliiton puheenjohtajana, aikanaan toin tämän verohuojennuksen myöskin pienpanimoille. Ja nyt oikeastaan mä kehottaisin ministeriötä niin kuin ottamaan kaikki rusinat pullasta, eli otettaisiin ne kaikki direktiivien antavat mahdollisuudet, jotka koskee myöskin alkoholia. Et siellä on aivan pienimmille 10 heidon, eli 1000 litran 100% alkoholia sisältäville tuotteille mahdollisuus saada verohuojennusta. Ja toisekseen niin haluaisin, että edelleenkin tämä olutpuolella tämä yhteenlaskettavuus vietäisiin nyt vihdoin sinne maaliin, koska mä oon 10 vuotta sitä nyt vääntänyt aina EU-tuomioistuinta myöten sitä selvitystä, ja siellä todetaan, että Suomi ei ole niin kuin ottanut sitä kohtaa direktiivissä lakiin, ja onhan se nyt ihme, että kun se myöskin tuo tuomioistuimessa selkeästi todettiin, että tämä kuuluu pienpanimoille, niin miksei sitä viedä, ja sama koskee tietysti alkoholipolitiikkaa, ja sen takia tämä yhteenlaskettavuus ja nämä rajat on tärkeitä myöskin tislaamoille.
pienille. Jos me viedään tuonne maailmalle, varsinkin EU-alueella, niin monessa maassa on tämmöisiä huojennussäännöksiä, jotka koskee tuontia, tai niihin maihin tuontia, niin kuin meilläkin koskee meidän maahan tuontia, että se koskee kaikkia EU-alueella toimijoita. Ja sillä saattaa olla merkitystä verotuksellisesti, vaikka täytyy muistaa, että Euroopassa niin alkoholivero on kohtuullisen korkea, mutta ei tietenkään meidän luokkaa. Ja viinillehän ei veroja ole ollenkaan monessa maassa, niin kuin esimerkiksi Saksassa, niin onko Ranskassakaan, eli ne on verottomia. Mutta tosiaan mä toivon, että tämä vietäisi eteenpäin, ja erittäin lämpimästi toivon, että tämä asiat siirretään STM:stä sinne TEMiin, koska kyllä tämä on tässä matkan aikana nähty, että se lain kirjain siellä jo niin kuin alussa niin kertoo se, että älkää missään tapauksessa niin suosiko tämmöistä toimialaa kuin alkoholin valmistus missään muodossa. Ja todetaan, että tämä on kuitenkin toimiala ja meillä on vientimahdollisuuksia, mutta ei meillä ole vientimahdollisuuksia, jos ei meillä ole toimijoita. Jos emme täällä pystytä saamaan sen verran niin kuin kiertoa omalle tuotteelle, että me saataisiin nähdä kannattavaksi riittävästi, että me päästäisiin sinne vientiin. Moni varmaan näistä yrityksistä tekee suoraan vientiin tai ainakin miettii sitä vientiä jo lähtökohtaisesti. Ja varmaan työllisyyttä tulee sitä kautta ja verotuloja myöskin Suomeen, vaikkei nyt on valmisteveroja kun ne viedään, mutta onpahan muita veroja sitten senkin edestä. Kiitos Pekka. Haluuko joku kommentoida paneelista vai mennäänkö Kaitsulle? Kiitos. Kai Kilpinen, The Helsinki Distilling Company. Mä oikeastaan tähän haluaisin, jos tätä nykytilaa pohditaan, niin mun mielestä yksi semmoinen isoin niin kuin haaste tai oikeastaan ongelma meillä on se, että erilaisia alkoholeja kohdellaan aivan eri tavalla tässä lainsäädännössä. Eli ja erityisesti siis väkevät alkoholijuomathan on niin kuin se niin kuin, jota hajotetaan kaikkein eniten. Jo ihan lähtien vaikkapa vähittäismyyntiin ikärajoista. Mun mielestä olisi voitaisiin ihan hyvin pohtia, että onko se nykymaailmaa enää, että 18-vuotias, joka saa äänestää ja asettua vaaleissa ehdolle, niin hän ei saa kuitenkaan sitten sitä Helsinki Dry Ginia käydä sieltä Alkosta ostamassa. Tämä on mun mielestä näin. Ja esimerkiksi nyt sitten pohtien tätä Alkoa tällaisena niin kuin puolikaupallisena alustana, ihan hyvä idea, mutta kun ei me saada mainostaa meidän tuotteita, markkinoida meidän tuotteita, niin miten ihmiset voivat niitä mennä ostamaan? Miten me kilpaillaan viinivalmistajien, miten me kilpaillaan olutvalmistajien kanssa ja miten me kilpaillaan siis ulkomaisten tisleiden kanssa, koska se mainonta leviää Suomeen ihan samalla tavalla, ei sitä pystytä estämään suomalaisella lainsäädännöllä. Tämä on mun mielestä se kaikkein isoin ongelma, mikä tavallaan tässä alkoholissa on. Se liittyy verotukseenkin. Siis verotuksessakin on ihan, sehän pitäisi perustua siihen, alkoholi on alkoholia ja se vaikuttaa ihmiseen fysiologisesti tietyllä tavalla ja se pitäisi ottaa sillä tavalla huomioon. Että haittoja voi tulla, ei siinä mitään, mutta tavallaan niitä pitäisi niinku kohdella samalla tavalla sitä haittaa, riippumatta siitä, että mikä se muoto, missä niitä jaloja juomia nautitaan. Kiitos Kaitsu. Mä otan tuosta koppia nimenomaan, kun puhuttiin, että Alkonkin valikoima toimii sillä nimenomaan myynnin perusteella ja että Alko on se myyntikanava ja se alusta ja sitten valmistajat, brändin omistajat tekee sen varsinaisen myyntityön, että vievät tämän tuotteen niin sanotusti kansan tietouteen, että saavat sitten sieltä Alkosta ostaa ja sitten mitä paremmin se myy, niin sitä paremmin se on myös Alkolla esillä. Ja kuten Kaitsu nosti sen ikuisuusdilemman tässä esille, että kun väkeviä ei saada kotimaassa mainostaa ja osa Tislaamoliitonkin jäsenistä niin on aikaisempien ministerien taholta kehoitettu perustamaan markkinointiyhtiötä ulkomaille, että voivat sitä kautta sitten markkinoida tuotteitaan ainakin muilla mailla. Ja sitten Valvira miten tulkitsee näitä mainoksia, että ovatko ne suunnattu sitten muihin etämaihin vai onko ne suunnattu Suomeen, niin sielläkin on hyvin paljon tulkinnanvaraisuuksia aina viranomaisten toimesta. Niin tämä yksi
alkoholipoliittinen uudistushan nimenomaan oli tämä markkinoinnin helpottaminen vientimarkkinoille, niin osaako tästä avata enempää, että missä kohtaa ollaan menossa lain valmistelussa ja milloin me voidaan odottaa jotain konkreettista, Laura? Kiitos. Meillähän on tosiaan nyt valmistelussa, kun tämä toimitusmyynti eduskunnassa ei edennyt, koska komissio katsoi, että meidän piti siinä samassa yhteydessä selkeyttää tämä etämyynti. Oltaisiin haluttu tietysti se toimitusmyynti saada mahdollisimman nopeasti voimaan, mutta näin ei nyt ole, niin nyt me ollaan siis myös tämä markkinointi tässä yhteydessä sitten tuomassa. Sanoisin, että ihan lähiviikkoina lähtee sitten semmoiselle lyhyelle lausuntokierrokselle nyt sitten tämä uusi versio tästä hallituksen esityksestä. Ollaan saatu tulkintaa siihen niin, että siinä ei tarvitse olla sitä 6-8 viikon lausuntoaikaa, koska siinä kuitenkin pääasiallisesti on kyse tästä toimitusmyynnistä. Mutta että tämän enempää en nyt tässä vaiheessa vielä uskalla sitä avata, koska meillä on ne pykälät vielä, ministeri ei ole niitä itse kuitannut vielä, ja meillä on vielä niissä vähän säätämistä, että miten ne sitten saadaan tehtyä sillä tavalla, että ne vastaa sitä hallitusohjelmakirjausta ja eivät myöskään niin kuin tuo uusia esteitä, että alkoholilainsäädäntö ei ole kauhean helppoa, olen sen tässä jos jotain oppinut viimeisen 2 vuoden aikana. Korjaa, jos on väärässä, niin hallitusohjelman kirjaus oli, että halutaan helpottaa kaikkien kotimaisten alkoholien markkinointia nimenomaan etämaissa. Ja kyllä, juuri näin, että ei tarvitsisi tehdä sitä markkinointiyhtiötä sinne Saksaan. Eli voimme olettaa, että kotimaan markkinointiin ei ole tulossa helpotuksia. No se ei ole kyllä tässä tilanteessa. Tiedätte meidän hallituspohjan ja sen, että meillä on jo vähän haastavaa saada näitä muitakin liberalisointeja läpi, niin ei olla näin paljon ei olla avaamassa. Osaako Anu sitten, olisiko joku viisasten kivi, mitä tässä yhdessä vaikka keksisimme, että kun tämä markkinointikielto edelleen säilyy kotimaassa väkevillä tuotteilla, niin millä tavoin me saataisiin sitten kuluttajat enemmän myös kysymään Alkosta näitä kotimaisia pientuotteita? No, tämähän on just tämä, että kun mietitään niin kuin Suomen vientivalttina, niin tämä alkuperä, nämä raaka-aineet, tämä puhtaus ja tarinat on ne, mitkä kiinnostaa kuluttajia. Tuotteita on maailma täynnä, mutta ne tarinat on ne, joilla niin kuin erotutaan. Ja siinä mielessä niin mä niin kuin itse näkisin, että olisi niin kuin hyvä asia, että me pystyttäisiin kertomaan myöskin väkevistä niitä tarinoita. Ja mehän niin kuin omalta osaltamme kehitetään niin kuin omaa, muun muassa niin kuin tätä alko.fi-sivustoa, se tullaan syksyllä niin kuin uusimaan ja sinne pyritään nyt kehittämään entistä enemmän mahdollisuuksia kertoa, tavallaan rikastaa sitä tuotetietoa, kertoa niitä tarinoita ja tavallaan tuoda sinne sellaista kuluttajaa niin kuin kiinnostavaa sisältöä. Mutta että totta kai me toimimme niin kuin aina voimassa olevan lainsäädännön mukaan. Jäin miettimään sitten tätä niin kuin myymälänäkökulmaa, että sitten esimerkiksi tämä Nordic tietyllä tavalla tämä niin kuin viskien niin kuin tällainen, jos saadaan tämmöinen EU-alkuperä niin kuin tavallaan nimike tai jollakin tavalla, niin sehän on sitten yksi mahdollisuus miettiä sitä myymälässä. Tällä hetkellä toki viskit meillä ryhmitellään sen niin kuin tyylisuunnan mukaan, että siellä on niin kuin skottiviskejä tai irlantilais, että niillä on joku tunnistettava oma tyylisuunta, niin ehkä semmoinen niin kuin vielä pohdittavaksi, että mikä se voisi olla se pohjoismainen tyylisuunta, koska tällä hetkellä moni niin kuin kuluttaja kuitenkin haluaa ostaa sen oman maan tuotteen, niin mikä olisi olla sellainen yhdistävä tyylisuunta, niin siitä se voisi olla sitten taas yksi keino siellä myymälässä ryhmitellä tuotteita. No, sehän niin osui ja upposi heti tuo hyvä kommentti. Mä heti komppaan tuosta siis niin kuin, kyllähän Nordic Whisky Collaboration edustaa nimenomaan pohjoismaisia arvoja. Ennen kaikkea me edustetaan läpinäkyvyyttä, tasa-arvoa. Kaikki nämä teemat on sellaisia, mitkä niin kuin yhdistää Pohjoismaita. Ja jos et olisi ottanut esille, niin mä olisin kysynyt sulta, että milloin me saadaan tämä pohjoismainen viskihyllykkö sinne niin kuin pystytettyä, koska silloin ihan oikeasti se on varmaan ensimmäisiä asioita, mitä tässä nyt työstetään. Meillä on Tukholmassa perusteella tämän yhdistyksen niin kuin pääkonttori, niin sen kautta sieltä aletaan tunkemaan tätä tietoa, että me halutaan se tietenkin Systembolagettiin, Vinmonopolettiin, Islantiin ja myöskin Suomeen. Mutta mä soittelen tästä sulle.
En tietenkään voi muiden monopolien puolesta niin kuin kommentoida, mutta meillä, niin jos sille tulisi tällainen niin kuin EUn tavallaan alkuperä niin kuin nimike, no silloin, ja ainakin se, mikä siinä olisi hyvä olla, niin olisi hyvä olla sellainen oma tunnistettava niin kuin tavallaan makutyyli, suunta tai jollakin, mutta toki oli hyvä vastaus, että niin kuin sanottu, alkuperä, läpinäkyvyys, ne on yhä tärkeämpiä asioita kuluttajille. Kun tässähän alko voisi toimia niin sanotusti Pohjoismaiden viski niin kuin edesauttajana, tämän GI-merkinnän edesauttajana, jos sinne perustettaisiin jo Nordic Whisky-kategoria ennen kuin sitä GI-merkintää on saatu, niin meillä olisi osoittaa myös sitten tälle viranomaisille, kuka nämä luvat myöntää, että tämä on jo niin kuin olemassa oleva kategoria ja tämä on hyväksytty. Tämä on musta niin kuin sovittu melkein jo, eikö se ole? Et me nyt viskin toimijoina ympäri Skandinavia pyritään laittamaan jatkossa etiketteihin. Mä lupaan Assille, että me jatketaan keskustelua. Hienoa. No me päästiin nyt ylipäätään tähän niin kuin vientimarkkinoihin ja suomalaisiin alkoholeihin ja miten ne erottuu maailmalla ja mitkä on ne meidän vahvuudet tuolla maailmalla, jos me lähdetään viemään. Niin mitä sä Kaisa näkisit, että kotimainen viini, onko sillä mahdollisuuksia olla ihan niin kuin vientituote ja tuommoinen maailman menestys? Kyllä, ilman muuta. Olen kiertänyt Euroopassa viinialan messuja, alan ammattimessuja ja ollut edustajana, niin kyllähän siellä kuluttajat on heti ensimmäisenä, että Suomen lippu. Se kertoo jo, että hei, teillä on puhdas luonto, teillä on puhdas vesi, raaka-aineet, ne lähtökohdat, missä tuotetaan, on erinomaiset. Ja suomalaisia tuotteita ei tarvi myydä. Eli ennen kuin lähdin ensimmäiselle messuille, paljon tuli kommenttia, miksi viet hiekkaa Saharaan, jos vien viiniä Keski-Eurooppaan. Niin me ei todellakaan kilpailla rypäleviinien kanssa siellä. Heillä on lähtökohta. He ei vertaile rypäleviinejä, marjaviinejä keskenään. Se, että se tulee Suomesta, se on todella siis vastaanottava se kansa siellä. Ja tämä kotimaan matkailun ja kansainvälisten asiakkaiden matkailu, niin nämä on todella mielenkiintoisia retkikohteita, viinitilat ympäri Suomea. Se on näkynyt ympäri Suomea, lisääntynyt matkailu, TripAdvisor ja Google ja eri reittejä kautta ihmiset tulee. Samalla lailla kuin Euroopassa viinimatkailu, ne on ylpeitä niiden oman maansa viinitiloista, tislaamoista, panimoista, se matkailu. Niin mä näkisin, että tässä on tosi paljon potentiaalia myös Suomessa. Miten sä näkisit, että lainsäädännöllä voisi helpottaa tätä kotimaisten viinien vientiä, jos unohdetaan nyt tämä veropoliittinen kysymys, että ne on aina oma vääntönsä nämä veroasiat, niin minkälaisia helpotuksia niin kuin viiniyrittäjät toivoisivat tähän nykyiseen lainsäädäntöön? No ehdottomasti tätä markkinoinnin mahdollisuutta ja tämmöisiä yhteisponnisteluita. Eli me ollaan pieniä tuottajia, mutta yhdessä me ollaan enemmän. Ja tässä voisi nähdä niin kuin useammankin alkoholialan yhdistyvän ja vientiponnisteluita sit ihan yhdessä. Kiitos Kaisa. Mites Tapsa, kotimainen tisle tuolla ulkomaiden markkinoilla, niin mitkä on ne kilpailuvaltit, millä kannattaa tai mikä meitä vie eteenpäin? Sen verran vähän kokemusta vielä siitä, että voisi sanoa, että tässä on ihan varma menestysresepti. En lähde siihen, mutta kyllä toi puhtaus ja tarinan aitous ja se, että tiedetään, mistä raaka-aineista tuotteet on tehty ja miten ne on tehty, ja kyllä ne kiinnostaa. Mutta tietysti ollaan vielä siinä kohtaa, että meidän hintapiste on sellainen, että monta asiakasta kiinnostaa myös se, että jos se maksaisi 20 vähemmän. Varmasti, että se lisäarvo on sitten meillä jotenkin perusteltava, että asiakas ymmärtää, miksi se hinta on ulkomaalaista kilpailijaa kalliimpi. Joo, ja Anu puhuit tuossa verkkosivuilla mahdollisuudesta tarinankerronnasta ja sitten laitoit loppukaneetin, että tietysti täytyy voimassa olevaa lainsäädäntöä noudattaa. Ja kyllä se tarinankerronta ulkomaalaisille, ne katsoo ensimmäiseksi Instafeedin, että mitä sulla on tuotteista Instassa, minkälaiset verkkosivut sulla on. Ja sitten kun Valvira on sensuroinut suurin piirtein kaiken, että tuotetieto saa olla 50 senttilitraa ja 40,2%. Kaikki sen yli katsotaan, että se on liiallista tuotemarkkinointia.
niin vähän vaikea vakuuttaa ulkomaalaisia toimijoita siitä, että tämä tuote on niin legit, että se olisi sitä, mitä haluamme kertoa sen olevan. Tanssi haluaa jatkaa tästä. En mä halua keskeyttää sua, mutta mä haluaisin vaan sanoa vielä sellaisen asian tähän lisätä, että nythän suomalaiselle elintarvikkeella edelleenkin haetaan niin kuin valtavaa nousua viennissä. Ja siihen on rakennettu niin kuin aikamoinen niin kuin ohjelmakin, ymmärtääkseni aikamoinen rahoituskin siellä taustalla. Ja tässä nyt mä ensimmäisenä haluaisin sanoa sen, että mikä auttaisi siihen alkoholituotteiden vientiin, niin on se, että alkoholituotteet pidetään mukana siellä elintarvikeviennin yhtenä osaryhmänä, eikä niitä unohdeta mihinkään niin kuin siis alakategoriaa tai kokonaan pois. Ja tämä on niin kuin ensimmäinen tärkeä asia, ja siitä niin kuin varmaan päättäjille täytyy tässä viestiä välittää, että huolehtikaa siitä puolesta. Pekalla oli taas käsi siellä. Niin. Joo, mä oon tuolla seikkailumaailmalla piirambassadorina ja aika paljon Keski-Euroopassa erityisesti ja vienyt tälläkin hetkellä on Sveitsiin ensimmäinen kuorma menossa suomalaisia muitakin kuin Lamminsahdin tuotteita ja tuo Saksan maalla, niin kyllä se asiakaskohtaaminen on kuitenkin se tärkein, eli aika vaikea on päästä tämmöisiin isoihin ketjuihin, Lidliin, Reveen tai Edekalle tai vastaaviin esimerkiksi, mutta kun me tehdään yhdessä muiden elintarvikeviennin kanssa, mä oon samaa mieltä, että yhdessä me ollaan enemmän, ja sitten kaiken pohja pitää olla kunnon story. Se on ihan sama tämä puhtaus, luonto, ne on niin kuin taustalla, se on hyvä, mutta kyllä se tuotekohtainen story pitää olla hyvä. Ja se pitää osata esittää, ja tähän tulee tähän mainontakieltoon tavallaan, että se estää, jos emme voida täällä tehdä semmoisia sivuja tai semmoista mainontaa, joka sitten vaikka se on suunnattu todellakin sinne ulkomaille, mutta jos se täällä dropataan saman tien pois, niin se ei ole hyvä asia. Ja sen verran mainitsen tai koitan mainostaakin, että jos joku tarvii, niin meillä on pieni yritys Finnissä Ketterenkehandel tuolla Lübeckissä ja maksetaan verot sinne, ja meillähän on tämmöinen eurooppalainen EMCS-järjestelmä, jolla me siirretään verottomana tuotteita maasta toiseen, alkoholituotteita, ja maksetaan ne sitten ne verot sinne kohdemaan verolainsäädännön mukaisesti. Ja tämä on varsin toimiva järjestelmä, ja toivotaan, että tähän mahdollisimman moni lähtisi mukaan. Voidaan unohtaa nämä Suomen verot, ja oluenkin kohdalla, niin jos Suomessa litralla maksetaan 2 euroa ja Saksassa on alle 10 senttiä, niin onhan se vähän kilpailukykyisempiä. Siellä alvikin sattuu olemaan, eli watti on 19, niin se antaa pienen kilpailun. Niin me voidaan myydä aika hyvin suomalaisilla hinnoilla, kun otetaan tämä veroero huomioon. Mutta vaikeita se on, ja se vaatii ponnistelua, ja siihen tämä vienti, Business Finland ja Food from Finland-ohjelmat, ne on ollut hyviä, ja niitä tarvii jatkaa, koska tie on erittäin hidas. Siis sieltä ei tule semmoisia tilauksia, että hei, lähetäpä tänne kuormalastillinen sitä ja kuormalastillinen tätä, niin se vaatii pohjatöitä ja pitkäjänteisyyttä, että sitä saa jonkinlaisia tuloksia aikaiseksi. Mutta uskon, että meillä yhdessä pystytään sitä paljon paremmin tekemään, ja myöskin valtiovallan mukanaolo, että se Business Finlandin, nyt kun se uudelleen järjestellään, niin toivotaan, että se olisi sitten meitä tukevaa, sanotaan, eikä meitä unohtavaa. Kiitos jälleen Pekka, ja tosiaan tuosta otan koppia, että alkoholihan on tällä hetkellä elintarvikeviennissä sijanumerolla 2, eli ollaan noustu monen tuotteen ohi, että ainoastaan maitotuotteet taitaa olla siellä ennen alkoholia, niin jos me ollaan näillä nykyisillä säännöksillä päästy sijalle 2, niin minne me päädytään sitten, mihin lukuihin, jos meidän sääntöjä vähän helpotettaisiin, niin uskoisin, että se olisi koko valtion etu, jos alkoholivientiä tästäkin vielä nykyisestään kasvatettaisiin. Oliko kysymyksiä yleisöltä tästä topikista niin sanotusti? Varmasti kaikkia kiinnostaa myös täällä tämä ulosmyyntioikeus tislaamoille. Pystyykö siitä jo jotain puhumaan aikataulusta tai lainvalmistelusta, missä muodossa siellä ollaan ulosmyyntiä mahdollisesti myöntämässä, mikäli laki saadaan läpi, vai onko se vielä niin pahasti kesken, että ei uskalla?
Joo, meillä on nyt tietysti tällä hetkellä virkakunta työskentelee tämän toimitusmyynti, etämyynti, markkinointi HE:n kanssa, mutta samanaikaisesti tehdään sitten jo taustalla töitä tämän ulosmyynnin kanssa. Mä en nyt uskalla sanoa näistä aikatauluista mitään ihan senkin takia, että me ollaan nähty, että sit eduskunnassakin menee aina se oma aikansa, että vaikka mehän yritettiin tämän toimitusmyynnin osalta, että siinä pääasiallinen valiokunta eduskunnassa olisi ollut talousvaliokunta, joka olisi puoltanut sitä, että kun näen nimenomaan tämän toimitusmyynnin nimenomaan elinkeinopoliittisena kysymyksenä enkä sosiaali- ja terveyspoliittisena kysymyksenä, mutta sitten eduskunnassa oltiin toista mieltä ja haluttiin se sinne erään entisen ministerin johtamaan valiokuntaan viedä ja varmaan on sitten niin, että tämäkin sinne viedään, vaikka tässä jos mistä on kysymys nimenomaan elinkeinosta, että kyllä musta tässäkin talousvaliokunta olisi oikeampi taho sitten sitä mietintöä laatimaan, mutta en uskalla nyt ottaa kantaa siihen, että mikä se aikataulu on, mutta muuta kuin, että meidän tavoitteena on tietysti mahdollisimman pian. Mites Anu, Alkon kannalta näetkö sinä sen haasteena vai mahdollisuutena, jos tislaamoille tällainen ulosmyyntioikeus joskus tulevaisuudessa tulisi? No, tämä on nyt osa sitä, että kun me peräänkuulutetaan sitä, että tätä katsottaisiin kokonaisuutena, että ymmärretään mitä tapahtuu, kun tehdään joku asia, että mihin se sitten voisi johtaa, niin tähän juuri sitä kokonaisharkintaa, että kaikki sympatiat sinne STM:ään, että ei ole helppoa miettiä näitä, mutta toki niin kun se Ruotsin malli, mikä siellä nyt kesällä tulee, minkä Aurakin mainitsi tuossa, niin sehän on niin kuin yksi osoitus siitä, että Ruotsi, jossa on paljon tiukempi monopoli kuin täällä Suomessa, niin toki siinä on niin kuin se malli, mikä sinne on järjestetty, niin se on varmastikin järjestetty siinä Ruotsin juridisessa kontekstissa. Ja tavallaan se voi olla, että se ei ole ihan yhteen siirrettävissä tänne Suomeen, mutta siellähän on niin kuin nyt niin kuin tulossa tämä malli, jossa se myynti on mahdollista, mutta kyllä siinä aika paljon rajoitteita on. Eli on ne tuotantomäärärajoitteet, sitten ymmärtääkseni on rajoitteet sen suhteen, että pitää osallistua tämmöiselle kierrokselle, siellä on kellonaikarajoitteet, paljonko saa ostaa, ja vähittäisminimihinnat on olemassa, mitä saa ostaa, ja siihen ei liity sitä saa ostaa vaan sit valmistuspaikalta. Et tämmöisillä reunaehtoilla se on nyt Ruotsissa mahdollistumassa. Niin tavallaan niin kuin mun mielestä se on ihan rohkaiseva ajatus, että siellä on löydetty ratkaisut, että jos ne ratkaisut olisi löydettävissä myöskin meille, niin että myöskin tämä Alkon asema pystyttäisiin säilyttämään. Sehän on kuitenkin myöskin hallitusohjelmassa kirjattu, että se Alkon kansanterveydellinen asema halutaan säilyttää, niin sillä lailla nämä on niin kuin monisyisiä asioita ja toivotaan nyt niin kuin päättäjille pitkää pinnaa ja hyviä istumalihaksia, että saadaan niin kuin mietittyä niin kuin huolella nämä asiat läpi ja tulee hyviä päätöksiä. Anssila oli. Joo, mä tuohon Ruotsin malliin sanoisin heti, että siinä on aikamoisia valuvikoja. Että sitä niin kuin sellaisenaan tänne tuoda, niin se on kyllä niin kuin aika, ei tehdä niin. Sovitaanko nyt niin, että ei tehdä niin. Ja ehdottomasti siihen, ja mun mielestä se, mikä meidän pitäisi ottaa siinä Suomen mallissa lähtökohdaksi, niin on juuri nimenomaan se vuosittain myydyt määrät eikä valmistetut. Se on keskeinen asia myöskin ja se on hyvä. Jos sellaista nyt yleensäkään tarvitaan lähtökohtaisesti, sellaista nyt ei tarvittaisi ollenkaan. Sitten mä sanon vielä toinen asia, sellaisen mikä liittyy, niin mä omalta osaltani voin todeta, että me vähän odotellaan nyt sitä lakia, koska meillä on ulosmyynnistä, niin meillä se vähän jarruttaa tällä hetkellä investointeja. Luulen, että me ei olla ainoita. Aika moni muukin miettii investointeja sen puolesta, että millä tavalla se laki muotoutuu. Sitten mä menen kokonaan hyppään siihen alkoholiveroasiaan myöskin, koska mulla on tämmöinen taulukko täällä. On muotia tuoda kaikenlaisia papereita näihin paneeleihin, niin mäkin toin. Ja mä nyt tässä katselin tätä, että meillähän on alkoholiverokertymä tällä hetkellä vuoden 2018 tasolla euromääräisesti. Niin nämä ennusteet, mitä tässä on maalattu tässä viimeisinä vuosina, tai siis tätä 24 vuotta en ainakaan löytänyt virallista tasoa vielä, sitten ei ole vielä laskettu. Luulenpa, että se on jo alle 2018 vuoden tason. Ja 2025 vuosi, mikä on budjetoitu, niin näillä näkymin tullaan menemään myöskin sinne alle, että nämä on nämä budjetit täällä, mitä täällä on mietitty ja nämä kertymät, niin
eivät tule toteutumaan. En usko niihin. Veroja kuitenkin tarvitaan, meillä puolustusmenot lisääntyy ja kaikki muutkin kulut kasvaa, veroja tarvitaan. Silloin kun verot maksetaan laillisesti ja hoidetaan kaikki kunnolla, niin kuin jokainen ne hoitaa, silloin tietysti niin kuin voidaan ajatella, että silloin pitäisi miettiä, että miten sitä veroa sitten voitaisiin saada niin kuin enemmän, että mitkä ne tavat voisi olla. Niin kyllä yksi voi olla pieni ratkaisu, mutta yksi ratkaisu on se, että semmoiset ulosmyyntiluvat mahdollistetaan pienille tislaamoille, koska meistä kukaan ei pysty myymään täältä pulloa mukaan eurolla tai 2 tai edes 20, niin kuin tässä kävi hyvin ilmi. Ja kun siihen lasketaan se kaikkien maksama alkoholivero, mikä on sen lisäksi, ja sitten siihen koko summaan aina lasketaan se arvonlisävero, niin jo pelkästään se arvonlisävero on euromääräisesti enemmän. Ja tämä kerryttää niin kuin meidän valtion kassaan, no ei näy suoraan tässä alkoholiverokertymässä, mutta se näkyy niin kuin arvonlisäverokertymässä. Ja nämä on tärkeitä pointteja muistaa, koska nyt niin kuin pienistä puroista pitää kerätä sitä rahavirtaa, niin silloin tislaamoinen ulosmyyntilupa, kaikki alkoholin myynnin vapauttaminen tulee edistämään alkoholiverokertymää, se tulee kasvattamaan alkoholiverokertymää sekä muita veroja, puhumattakaan työllisyydestä ja muista hienoista asioista. Kyllä, ei pidä unohtaa niitä niin sanottuja sivuvirtoja sitten tästä lain vaikutuksesta, että ei se pelkästään sada tislaamojen kassaan, vaan siellä on niin alkutuotanto kuin sitten moni matkailuyrittäjä, ainakin tuolla syrjäseudulla on varmasti hyvin kiinnostunut siitä, että saisiko vaikkapa tuonne Ilomantsiin lisää ihmisiä käymään, kun olisikin jotain vähän spesiaalimpaa tislaamossa myynnissä, että kyllä se säteilee moneen suuntaan. Kaisa. Joo, halusin jatkaa tuohon Anssin, että siis elämyspalvelut, matkailupalvelut, me kaikki tuetaan sitä, niin kyllähän tämä on ihan merkittävät mahdollisuudet. Just nyt se investointi makaa vähän odotustilassa ja on maannut aika pitkään. Kyllä vain. Meillä aika alkaa juosta kohti loppuaan, että tässä ollaan jo kohta pari tuntia rupateltu, mutta minua kiinnostaa, kun meillä oli tuossa toi Nordic Impactin puhumassa tästä vastuullisuudesta ja tietysti ympäristövaikutukset otetaan huomioon. Alkollakin on omat vaatimuksensa ja tämä kevyt lasi on yksi varmasti. Systembolagettillahan on jo määreet, että minkä paljon pullo saa painaa, että he ottavat edes valikoimiin, että miten tällä hetkellä vielä ainakaan väkevissä tuotteissa ei ole näitä kevytlasimääreitä, mutta onko tästä jo keskusteltu Alkolla ja mikä on tulevaisuus? Joo, jos viettii niin kuin vastuullisuutta, niin on toisaalta tämä sosiaalinen vastuu, eli puhutaan niin kuin hankintaketjun työolojen ja työoikeuksien toteutumisesta, niin se on niin kuin sellainen niin kuin nollatoleranssi, että se pitää niin kuin olla kaikilla. Mutta sitten kun mennään sinne niin kuin ympäristöpuoleen ja mietitään vaikkapa niitä päästöjä, niin mä jotenkin lähestyisin sitä aika pragmaattisesti ja miettisin sen, että mistä niitä päästöjä niin kuin tulee ja minkäkin verran. Että ei mene niin kuin lapsipesuveden mukana. Et meille on tärkeää, että saadaan ne isovolyymiset tuotteet, että niiden päästöjä saadaan vähennettyä, niin me päästään niihin meidän tavoitteisiin. Ja me just viime viikolla katsottiin tätä meidän niin kuin pakkauspäästöjä, esimerkiksi just viittaat näihin kevytlasipulloihin ja vaihtoehtoisiin materiaaleihin, niin ne on nyt laskemassa 2020 tasolta 2030 tasolle, niin se oli 58% se ennuste. Ja me päästään siihen ilman, että me tuodaan pientuottajille tai pienivolyymisille tuotteille sellaisia ylimääräisiä niin kuin velvoitteita. Että mä lähestyisin sitä tosiaan niiden isojen, niin kuin halpojen, isovolyymisten tuotteiden kautta. Ja nythän meillä on tullut voimaan nyt keväällä sellainen sääntö, että jotta pääsee koko ketjun peittoon, niin alle 15 € viinipullojen pitää olla kevyessä lasipullossa. Ja ensi syksyn mennessä niiden pitää olla niin kuin kaikkien kohdennuspeittoon tulevien viinien alle 15 € pitää olla kevyessä pullossa, että ne pääsee ensi keväänä kohdennuspeittoon. Eli me tehdään niin kuin tietyllä tavalla sitä työtä siellä taustalla ja muutetaan niitä niin kuin isovolyymisia tuotteita kevyempiin pakkauksiin. Ja viineissä tehtiin nyt sellainen muutos, että keväällä siirrettiin nämä niin kuin nestekartokipakkaukset viinipullojen joukkoon, että saadaan niin kuin
tavallaan tuodaan niin kuin normalisoidaan sellaista vähäpäästöisempää vaihtoehtoa. Mutta mä en näe, että kun puhutaan erikoistuotteista ja tällaisista niche-tuotteista ja kalliimmista tuotteista, niin niiden volyymit on kuitenkin valitettavasti sen verran pienet, että ne päästökertymät niissä on niin kuin sillä tavalla maltillisemmat. Mutta kyllä mä silti, niin kuin, jos mä mietin Tislamo-alaa, niin siellä niin kuin se kuuntelin tuossa sivukorvalla, niin se päästöintensiteettihan on korkea nimenomaan tuotannossa, koska siinä käytetään paljon energiaa ja paljon vettä, ja sitä vettä jäähdytetään ja lämmitetään, niin tämä on niin kuin semmoinen, tietysti me toivotaan, että siinä niin kuin kehitetään, ja sehän on ihan jo niin kuin oman energian kulutuksenkin näkökulmasta hyödyllistä, mutta noin niin kuin kokonaispäästöjen näkökulmasta, niin kuten sanottu, niin volyymit ratkaisee. Kiitos, toi oli ihan hyvä kuulla, ettei ainakaan ihan heti tulevaisuudessa tarvitse pakkauksia pientuottajien olla vaihtamassa. Mun on pakko sanoa tähän, mainoksena nyt sanon Teerenpelin viskeistä, että meillä tippui, kun vaihdettiin pullo kevyempää, niin meillä tippui 35% meidän hiilijalanjälki, hiilijalanjäljen niin jättö. Että siis, niin kuin, kyllä sillä oli iso merkitys kyllä sillä pullon vaihdolla. Kyllä, sitä ei välttämättä ihan normikuluttaja edes ajattele, miten iso merkitys sillä on, että paljonko se pullokin painaa, mistä sen tuotteen sitten nauttii tai kaataa lasiin. Valtavia, tai pienillä teoilla on isoja merkityksiä loppupeli. Hei, mitenkäs yleisö? Vielä kysymyksiä? Kaitsulla on ainakin. No niin, ei oikeastaan, mä haluaisin nyt kommentoida, me ei päästy puhumaan nyt tästä mahdollisesta viinien tulosta maitokauppoihin, mutta ehkäpä sellainen niin kuin tislaajan terveinen, että siis sehän olisi meille kuolin isku, tai jos se nyt kuolin isku, mutta todella vakava homma, koska silloinhan se tarkoittaa sitä, niin kuin Alkokin aina sanoo, että Alkon verkosto pienenee merkittävästi silloin, ja silloin meidän myyntikanavat katoaa siinä. Ja sitten jos vielä tulee tämä näin, että sitten nämä muut, esimerkiksi tämä ulosmyyntioikeutta ei jostain syystä tulisi ja muuta, niin se olisi niinku todella vaikea tilanne. Tässä mun mielestä tämmöinen terveinen nyt vaan sitten, kun siinä tehdään, että jos näitä muutoksia tehdään, niin kuin Alkokin sanoi, että käsittely tavallaan tälle näin, että mietitään sitten ne kaikki mahdolliset vaikutukset tähän näin, että joko sitten, niin kuin, että avataan sitten koko homma niin kuin yksityiseen, kyllä sekin meille kelpaa. Kiitos Kaitsu. Tosiaan samaa mieltä, että ulosmyyntioikeudet pitää saada tislaamoille ennen kuin viinit menevät maitokauppoihin. Muuten on hyvin haastava tilanne monella alan toimijalla edellä. Juhanilla oli. Joo, kiitos. Juhani Vuori tässä ehkä enemmänkin alan opiskelijana ja sitten viskiharrastajana. Mä jäin pohtimaan sitä asiaa tästä Alkon valikoimalistauksesta, esimerkiksi irlantilaiset viskit. Sehän on puhtaasti maantieteellinen asia, kuten on vaikka Nordic Whisky. Siinä mielessä, että irlantilaisilla viskeillä ei ole yhtä makuprofiilia. Blended viskit on kevyitä, mutta sitten jos otetaan irlantilaiset pot still viskit, ne on hyvinkin skotlantilaisia viskejä. Ja jos miettii tätä Nordic Whisky tai alueteemaa, niin Irlanti on mun suussa hyvin samanlainen, että se on alue, jossa on hyvinkin monia eri makuprofiileita. Että se, siinä mielessä mun ääni olisi tämmöiselle myös niin kuin Nordic-kokoelmalle. Ei sieltäkään löydy yhtä makuprofiilia, koska jokaisessa maassa ne on hyvinkin erilaisia profiileiltaan, kaikki pienet viskituottajat Pohjoismaissa, mitä mä oon maistanut. Toki vasta 20 noin suunnilleen, mutta ei sitä löydy yhtä makuprofiilia. Kiitos Juhani. Otetaan tuosta nopeasti vielä Lauralta kommentteja, että niin, puoliväliriihessä viinit kauppaa, mikä on realistinen näkemys tästä asiasta? Mä en kommentoi yhtään mitään siitä, että mä ajattelen, että se on niin kuin parempi kaikkien kannalta, että katsotaan, mikä niin kuin on, millä tavalla sitä kokonaisuutta arvioidaan. Näin, tämä oli varmaan ihan tyydyttävä vastaus tähän hetkeen. Miten Anu tuohon Juhanin kommenttiin, että
Irlantilaisetkin viskit hyvin laaja kategoria ja sillä on oma hyllynsä, että kattaa alleen saman verran makumaailmoja. Isommissa, jakohan meillä on niinku, tavallaan niinku single malt ja blended viskit. Ja sitten voi olla joissakin isommissa myymälöissä skottiviskit ja muut. Että tavallaan semmoisen oman hyllyvälikön saamiseen, niin se tarvitaan kuitenkin sanoisin kuin 20 nimikettä myymälä. Ja harvassa myymälässä toki on niin kuin esimerkiksi irlantilaisia viskejä niin monta. Että toki siinä tullaan vähän, että myymälät on vähän eri kokoisia, niissä on vähän eri valikoimia, mutta mä oon ihan varma, että me jatketaan tätä keskustelua. Että on mielenkiintoinen aihe ja niin kuin sanottu, niin myöskin Alkossa halutaan olla hyvä kumppani kotimaisille pientuottajille ja valmistajille, että saadaan niin kuin tätä vietyä eteenpäin. Juhanilla oli vielä sormi. Kyllä, näinhän se on, näin se on. Hienoa. Vieläkö on panelisteilla jotain viimeisiä sanoja Kaisalla? Haluan kiittää kutsusta ja Tislaamoliittoa tämän tapahtuman järjestämisestä ja sitten tuonne Alkolle kysymys, että pohjoismaiset täältä väkevät, jos saadaan, niin miten me saadaan suomalaiset viinit pois sieltä muut maat tai niistä kategorioista, eli kyllä niin kuin kotimaiset alkoholijuomat muutkin niin paremmin näkyvälle toiveena. Mutta tästä jatketaan maanantaina. Hienoa, hienoa. Mäkin voitaisiin Pienpanimoliiton puolesta kiittää, koska tässä nyt ehkä oluesta hirveästi puhuttu, mutta siis niin kyllä se sydämessä on vahvasti koko aika mukana. Kiitos panelisteille. Kiitos Laura ja Anu. Tämä on ollut tosi mielenkiintoista keskustelua ja meidän pitää jatkaa siitä, että niinku pienet tislaamot tulee kertomaan sulle valikoimaa oton kuvioista. Me järjestetään Tapsa tollainen tapaaminen, mutta tosiaan tämä oli hieno pään avaus ja kiitos Laura, Anu ja Kaisa, Anssi, Tapsa, uhrasitte aikaanne. Kiitos myös tietysti yleisölle, että tulitte tänne paikan päälle, että turha tätä olisi järjestää, jos meillä ei olisi ketään kuuntelemassa. Että hyvä, että näin ensimmäisellä Tislaamoliiton päivillä oli liki 30 kuulijaa parhaimmillaan, niin ensi kerralla sitten otetaan tuplat. Hyvä. Kiitos kaikille ja kiitos panelisteille. Ja sen verran vielä sitten loppuillasta, eli kello 19 ravintola Taivaanranta Rautatien kadulla, niin alakerran kabinetti varattu. Sinne mahtuu vielä, jos ette ole ilmoittautuneet, niin siellä on omakustanteinen illallisbuffetti, viinantiputtaja illallinen. Siellä on puheissa vielä matkailu- ja ravitsemusalan, eli MaRan liiton toimitusjohtaja Timo Lappi kertoo kotimaisten tisleiden asemasta ravintolakentässä ja miten me saataisiin ne hiukka mielenkiintoisemmaksi myös kuluttajille ja ravintoloille sitten hankittavaksi. Ja siellä sitten vapaaehtoista seurustelua ja puhelua. Huomenna sitten tutustumiskäyntejä, eli aloitellaan kello 9 tuolla Labilla ammattikorkeakoululla. Käydään tutustumassa tuohon heidän Food Pilot Planttiin ja puhutaan Hämilis-hankkeesta, mikä on tämmöinen sivuvirtojen hyödyntämä hanke heillä menossa. Ja 10.45 pitäisi olla Viking Maltilla mallastuksen saloihin tutustumassa ja sitten